No, siinä on 3 tuntia tultu nyt ylämäkeen. Ei riitäkään. 3,5 tuntia. 870 korkeusmetriä. Tää on aina paras aika päivästä, kun pääsee ylityskohtaan ja näkee seuraavan laakson. Ne on aina erilaisia. Tuo edellinen, mistä tuli, niin se ei ole mitään muuta kuin kiveä alempana metsää, mutta täällä on enemmän vihreitä. Siinä on Rifugio Biella. Siihen olisi ollut mahdollisuus saada aikanaan, tai siis silloin kun tätä matkaa vielä suunnittelin, niin yöpyminen ja se jo varasinkin, mutta sitten peruin, kun ajattelin, että ehkä tästä päivästä tulee kuitenkin liian lyhyt. Siinä muuten niille, joille tuo 3,5 tunnin ylämäki ei vielä riitä, niin tämmönen puuhama tyyppinen vielä juttua siinä, että ne, jotka kiipee tonne, luultavasti myös yöpyy tossa, jolla kun kello on nyt vasta 11:30, niin illan 7 tuntia vielä illalliseen ja ne ei päässyt varmaan huoneeseenkaan ennen kuin 2-3 maissa. Niin tämmöstä kevyttä väliohjelmaa sitten keksineet. Vähän tuo huiputtaminen tietysti yksi osa ehkä tätä. Mulla se ei koskaan ole niin tärkeää. Mä enemmän vaan tykkää olla täällä kulkee. Tästä on pitkä matka vielä. Eli puolet jäljellä. Tonne se jonnekin menee. Ei menekään, kun se menee tonne itäänpäin. Tosta lähtee. Oli iso kysymysmerkki tää polvi. Tuleeko tästä mitään? Mä sanoin, että so far so good. Mutta sitähän ei tiedä mitä se on jatkossa. Sitten vähän tuntuu, että se on tuonne alaspäin mennessä paljon hankalampi, koska toi itässä se liike muistuttaa vähän kun ajaa polkupyörällä, kun painaa alas. Ja polkupyöräajoa tää jostain syystä kestää ihan hyvin tää polvi, että saan nähdä sitten mitä se tekee tuossa alamäessä. Tosi tyytyväinen olo, että tuo mäen nousu onnistunut, koska sanotaanko, että vielä aamulla eilen enkä edellisen 5 kuukauden aikana ollut kyllä yhtään varma, että tuleeko tästä mitään. Että so far so good. Ja erästä legendaarista heavy-levyä mukaille So What. Mennään askelia päivä kerrallaan.
Niin. Toinen vaelluspäivä ja vuoristossa ollaan, niin kuin kuvasta näkyy. Tässä on tuolla mun majapaikka, Rifugio Lavarella. Ja toinen mahdollisuus, tässä on niinku 2 majaa ihan vieressä. Tuossa on Rifugio Fanes. Oli lyhyt päivä. Olin tuolla jo 12 ja siinä oli sen verran arvokas tuo huonevaraus ja se oli vielä tommonen 2 hengen huone. No mä oon täällä nyt yksin, kun Antto ei päässä, mutta ajattelin, että kyllä mä sen käytän, kun siitä on ennakkomaksu maksettu jo. Niin on tossa nyt sitten, tekee kyllä ihan hyvää. Nyt oli niin takkusta menoa tuo ylämäki tänne. Tuossa oli joku 700-800 korkeuseroa nousua ja 3 tuntia sitä tahkosin tuossa. Ei kulkenut yhtään, että siinä mielessä ei haittaa yhtään, että oli vähän tämmönen lyhyempi päivä toisena päivänä. Täällä ollaan maalaismaisemissa, täällä on lehmät tuotu kesäksi tänne ylös vuorille laitumille ja ne kulkee täällä ihan vapaana. Ei täällä mitään aitauksia ole. Täälläkin osa näyttää olevan tiellä tällä hetkellä. Aika tyypillistä Alpeilla. Ajattelin käydä tuo toisen majan kattoon tuossa. Ihan mielenkiinnosta ja tässä kun on tätä aikaa nyt. Huomenna sitten tuon vuoren yli ja
eteenpäin. Täytyy tietysti toivoa, että huomennakin on vielä näin hyvä sää, että se menee sen verran ylhäällä se huomenna reitti. Sanoit tästä mun paidasta, että on aika huono idea yleensäkin laittaa jotain paitaa, jossa on joku teksti tai joku logo, koska se kiinnittää aina vähän liikaakin huomiota. Tänään oli ihan hauska tilanne, tuossa tuli vasta. Siis tämmönen vuoristo ultramaraton maailmancupin kisa, joka meni just ton mun edellisen majapaikan ohi, eli tämmönen Pederu-niminen maja semmosen laakson perällä. Se on melkein niinku hotelli, voi sanoa. Sinne pääsee jopa autolla ja bussillakin. Mut siinä oli aamulla hirveä hässäkkä. Siinä oli tämmönen vähän niinku reittipiste. Tämmönen 80 kilometrin vuoristojuoksu. Se ensimmäinen ikään kuin tankkauspaikka siinä majan pihalla ja oli valtavasti hässäkkää. Ja ensimmäinen tuli siihen joskus 9 aikaa ja sitten niitä tuli tosi pitkään. Mentiin vähän niinku eri suuntaan samalla polulla siinä. Joku sanoi, että siellä olisi 1000 osaottajaa, mutta ei käynyt sentään. Mutta siis oli niitä paljon. Ja siis mukavahan sitä oli seurata. Mä oon nähnyt Val d'Isèressä joskus vastaavan, kun oli Ranskassa vaeltamassa. On kyllä hurjaa meininkiä. Alamäkeen vetävät semmosia irtosara-polkuja, niin oikein juoksevat kilpaa. Ja siitä lähti sitten taas vastaamasti se valtava ylämäki, jonka mä eilen tuli alas. Että aivan käsittämättömän kovakuntaisia tyyppejä. Ja täytyy olla polvinivelet kunnossa. Mullahan ne ei oo. On täällä tämmönen. Ja vähän senkin takia oli ehkä takkosta tuo nousu. Aika jumissa on. Mutta tosta paidasta, mistä aloitin, niin sitten kun niitä tuli niitä tyyppejä vastaan, niin kun se oli maailmancupin kisa, niin siinä oli tietysti eri maista niitä osaottajia. Niin siinä oli jonkun verran espanjalaisia, niin näki mun paidan, niin en tiedä oliko nyt ihan oma joukkoa, mutta kaikki laittoi merkille, että Atletico ja huusi kovaa, että vamos Atletico ja muuta vastaavaa. Ja totta kai se oli oikein hauska tilanne. Joo. Yleensä näistä on aina vaan semmosia kummallisia keskusteluja näistä paidoista, jossa lukee jotain. Yleensä on semmosia paitoja, missä ei lue mitään, mutta nyt sattui tää päälle ja hauskahan tuo juttu oli vaan. Mut joo, näillä mennään. Toinen päivä takana ja tänään oli tosi lämmin, että saa nähdä mitä se on sitten mennä. Remember the logs? Downhill definitely. No, it's cool because it's switchbacks, tight switchbacks, and they have it supported with logs. Yeah, so it was actually really cool. The problem was, Niin. there wasn't that much snow. Kannattaa vähän dolomiteita. And our guide's like, Tässä on I'm like, so we never did. No, tuolta noin. Ja sitten tämä nousu tänne ylös tuosta laaksosta kesti pari tuntia. Täällä on tarvii oikeastaan selostaa, kun täällä on amerikkalaisia. Mutta jos nyt kuitenkin sen verran sanoisin,
tuossa Oh My Godin lisäksi, että kyllä on melkoinen sola tässä alaspäin mentävää. Mutta niin kuin tuo rouva tuolla ystävällisesti selittää, niin siinä on oikeastaan tuleva reitti. Black Rose. 90-luvun paras rockibändi. Siihen se tulikin. Oli todella synkät pilvet aamulla ja ajattelin, että saapa nähdä, mutta tämähän on ihan ok ainakin tähän asti. Täkkiähän tää taas muuttuu. Mutta ei siinä mitään. Voidaan vähän kuivaa paitaa päälle ja siitä vaan. No niin, taas yksi vuori ylitetty. Tässä on tämmönen mielenkiintoinen sääilmiö, joka vuorilla joskus näkyy. Eilen kiipesin tuon vuoren takaa pilvien takaa tonne huipulle. Siellä on maja yövyy siellä. Aamulla oli ihan valtava ukoilma siellä ja rakeita tuli. Nyt paistaa aurinko. Mut sitten kun ollaan seuraavaan laaksoon, niin täällä onkin tämmönen ilma. Eli tämän takia tää sään ennustaminen täällä vuoristossa on joskus täysin mahdotonta, koska se on välimatkaa joku parikymmentä kilometriä, mutta sää on täysin päinvastainen. Mutta hieno on näkymä. Täytyy vaan yrittää ehtiä ton pilven alta pois, koska tuolla tulee niin valtavasti vettä, että se ei ole enää terveellistä.